pohtii siis ylipäätänsä, mitä se mielikuvatalous nyt tässä kontekstissa voisi olla. Niin lähinnä päädyttiin juuri näihin brändeihin ja sitten tässä on nyt kuva siitä, että brändit ovat isoja, kansainvälisiä ja mammuttimaisia suhteessa sit pieneen kuluttajaan, joka sitten haukkelee paloja näistä yritystä. Se oli tämmöinen symbolinen siihen, että kuinka yksilö ja tämä ryhmä tässä voi olla sitten suurien brändien vastassa. Silleen että eikö voi puhua aineettomasta arvonluonnista myöskin? Tai että mielikuvataloudessa puhutaan aineettomista arvoista. Ja silleen eroaa reaalitaloudesta, että toisaalta se voi olla halpaa. Tai mielikuvataloudessa voi silleen tuotteen kustannukset, tai siis tuotteen kustannukset ei välttämättä, sen arvo ja kustannukset ei välttämättä ole niiden tekemistä toisensa kanssa. Että pienellä käytetyllä rahalla voi mielikuvataloudessa luoda paljon arvoa, mutta sitten myöskin vaikka käyttäisi kuinka paljon tahansa rahaa, niin se ei välttämättä mielikuvataloudessa se ei ole arvoa, vaikka sillä tuotteella olisi tämmöistä reaaliarvoa. Niin sitä tässä ehkä tai siis sitä, että aineettomasta arvoista on kysymys mielikuvataloudessa. Mutta ehkä keskittyin brändit näin, mutta pidemmällä se ei ole. Oli vaikea kuvata aineettomuutta. Ihan hyvä kuvaus kyllä tässä. Ja tästä me päästämme tämmöisen hieman pienen huumoriosuuteen siitä, että kuinka mielikuvallisesti tämä EUkin meitä välillä hallitsee ja kurmuuttaa, ja se on niin massiivinen, että pieni mies siihen voi vaikka hirttäytyä, jos niin sitten kirjaimellisesti EU-säädöksiä lukee. Ja missä on se alkoholi, että mä kirjoitin Ja sitten se teidän... Siis se kahvi. Tämä on meidän tauko. Meillä on sitten mukillinen paljon porukkaa, joka kasassa ovat hieno antonsa taukoja. Jotkut sinne tyyppiin ei kaikki pääsee ja siinä kahvikupin äärellä on hyvä sitten verkostaa. Se varmaan ei ole painos siellä. Sitten on hyvä havaita, että tuolla oikea maailma tuolla ikkunan takana, että nämä tyypit vaan keskenään sitten tuolla kahvikupissa nyt verkostoituu sitten. Niin vai kumpi näistä maailmoista on se oikea? Niin. Onko toi vain heijastus toi ikkunan takana? Siinä on niitä tarvii, että siinähän saa ihmisistä tarveista taukoa ja kahvikuppeja ja niitä. Toisia ihmisiä, jotka yrittää syödä tiedänsä ulos. Ja onhan tuossa sekin, sillä tauon avulla me yritetään kahvin ja tauko muodon avulla pyritään nimenomaan lähentämään ihmisiä tuolla kunnolla, ettei ne vaan istu missään penkissä. Että ne on kaikki syvemmälle kahvin kupiin. Tämä on nämä taiteen tulkinnan perusteet, osa 1 ja 2. Hyvä, hienot tulkinnat. Sitten... Päivitä se. Joo. Päivitetään. Onko tämä nyt sitten käsite ylipäänsä vai onko tämä viestintäryhmä vai onko tämä... No se on lähinnä se käsite okay. Ja tavallaan alku sille meidän verkostofasilitoinnille, että aluksi meillä oli kyllä hieno plääni ja miten me lähdetään tekemään sitä viestintää ja miten me saadaan paljon sille julkiselle virtuoosivalmennusryhmälle ja blogille lukijoita ja kaikkea semmoista, mutta sitten ryhmä väheni ja sitten kaikilla tuli vähän omiakin projekteja ja deadlineit paukku päälle ja ihan sitten kohta pääsemme siihen kuvaan, että miten sitten loppujen lopuksi kävi, että tarkoitus oli saada, mutta että se kuvaa myös sitä, että miten verkostofasilitoinnissa, niin siinähän voi yhtäkkiä saada hienosti joko spiraalimaisesti tai tälleen ja sitten loppujen lopuksi saattaa käydä niin, että siihen tulee tuhansiakin ihmisiä ja sitten se on loppujen lopuksi
hallitsematonta, että sen takia tuossa spiraalissa on niin kuin tämmöisiä möykkyjä olemassa. Eli sitten päästään siihen, että miten se meidän oma ryhmä. Ja teidän spiraali muistuttaa hienosti myös kysymysmerkkiä. Joo. Eli siellä vähän alempana. Oliko tämä se? Tämä. Sieltä voitte pongata meidän viestintäryhmälle. Kuka on kukin? Kuka on tuo yksi, joka on jäänyt pinnalle? Mitä tarinaa ei kerro? Se kuohunta vei ne kaikki. Mutta sitä ei saatu nauhalle enää. Et olisi pitänyt ottaa video. Mutta älkää nyt olko noin julmia itsellenne hyvänä aikaa. No mutta tuolta se nyt ehkä vähän tuntuu, että... Ehkä hivenen epäonnistuimme, mutta kuitenkin paljon sisäistä saimme kyllä aikaa, mutta emme niin paljon ulkoista kuin meidän tavoitteet, jotka oli siellä paperilla. Niin Mutta eihän se kokonaan vieläkään ole myöhäistä. Eli voidaanhan me tästä paljon tällä välillä vielä ennen loppuseminaaria. Tavallaan nythän se on se aika ja jopa sen jälkeen. Siis voimmehan me myös viestiä tästä ihmisten osallistujien prosessista ja siitä, mitä tapahtui. Että jos me haluttiinkin pitää, tämänhän voi jälkikäteen ajatella myös niin, että me haluttiin pitää tämä painopiste sisäisenä tämän prosessin ajan ja sitten kun se on ohi, kertoa siitä, että mitä me täällä tehtiin, mitä me koettiin, mitä me opittiin. Joo, hienoja dokumentaatiotahan siellä on tosi puolella ja sillä tavalla, niin kuin, että ihan kuitenkin olette suunnitelmaa järjestelmästi niiltä osin toteuttaneet, että siellä on niitä asioita, että se ei ole jäänyt myöskään ihan unholaan. Liittyykö tämä jotenkin tähän tehtävään? Onko siinä äänet? Pitäisikö olla äänet? Ei ole ääniä. Hiukan hidas latautuminen tällä kertaa. Se on hyvä, että se jää pimentoon. Se voi jokainen meistä käydä myöhemmin. Se on kun tuo maailmantalous heittelee. Ihmiset pysyvät matkassa. Joo, me ehkä tutustumme maailmantalouteen paremmalla nettiyhteydellä. No taisi tehdä ihan live-presentaatio. Joo.